No niin, vapun kunniaksi ajattelin tässä kaivaa tuolta historian syövereistä sellaisen vappuun sopivan kappaleen. Tämä on KOM-teatterin vuonna 1971 julkaissulta levyltä Porvari nukkuu huonosti kappale Savolainen pallaadi. Pankinjohtaja Jääskeläinen Pohjois-Savosta päätti ostaa rantapastan ja perustaa huvilan. Kun ihminen on johtaja eikä omista huvilaa, se on melkein niin kuin pastori ilman upseerin arvoa. Hän valitsi Lahden Koukavan ja Kallioniemekkeen, jonka omisti muuan veteraani Veikko Tiivonen. Kun Jääskeläinen Tiivoselle kauppaa ehdotti, se raivostui ja käski hänen suksia helvettiin. Painu nyt helvettiin siitä! Pankinjohtaja Jääskeläinen juoksi valittamaan. Pankinjohtaja Jalkaselle huonoa onneaan. Pankinjohtaja Jalkanen oli Metsäliiton mies, joka osti puuta itseltään ja kaikki tempputies. Älähän huoli Jääskeläinen, sanoi Jalkanen. Tiihosen tila on kiinni tehty meidän pankille. No pankki myö mehtän sinulle ja sinä myöt sen minulle. Ja minä poika myön sen Metsäliitolle harvennushakkuuseen. Kaupan päälliseksi saat sen Niemen ja Poukaman, jossa kaislat huojuja laskeva auto kauniisti ruskottaa. Joo, sen kunniaksi ryypättiin ja sammui Jalkanen. Ja vihdoin sammui Jääskeläinen kylpyhuoneeseen. Niin Tiihos Veikon pankkivelka irti sanotaan. Ja Veikko huomaa olevansa muilla valjailla. Siihen päättyi isän sen Veikko Tiihosen. Sen veneensä otti ja katosi sitten pyssyinen voineen. Ei jäänyt pystyyn puutakaan, kun kaikki hakattiin. Ja pöllit vietiin Metsäliiton sellutehtaisiin. Pankinjohtaja Jääskeläisen kirsimajalla. Kapuja syödään ja ryypätään ja lausutaan runoja. Saapui syksy, jäiseen rantaan saapui Tiivonen. Hän saapui silto silmissänsä pyssyinen voimineen. Pankinjohtaja Jääskeläinen istui saunassa, kun Veikko häntä otsan ampui yksin lippusellaan. Toinen pääsi vankilaan ja toinen taivaaseen. Ja huvilan osti kauppaneuvos Olevi Jalkanen. Siellä kesällä
voi hypätä ja lausutaan runoja. Ja Jääskeläisen haamu istuu saunan lauteillaan. Oikein hyvää vappua kaikille!